Nimeni on Maria Hirviäs, toimin erikoistutkijana Kulttuuripolitiikan tutkimuskeskus KUPORessa. Ja tulen nyt kertomaan tästä meidän Taiteilijana Suomessa hankkeesta, jonka pilottikierros tehtiin ja toteutettiin vuosina 2022-2023. Ja meiltä tuli siitä tällainen tietovihko Taiteilijana Suomessa, ammattitaiteilijoiden tilanne Suomessa 2019. Ja se tietovihko löytyy KUPORen sivustolta. Mutta että tämä pilottikierros on kiinnostavaa, koska se tarkoittaa sitä, että tässä ollaan vähän testailtu erilaisia asioita. Tämä on siis rekisteritutkimus ammattitaiteilijoista ja se tehdään taiteilijapolitiikan ja päätöksenteon tueksi. Ja tämä on yhteistyö Taiken, opetuskulttuuriministeriön sekä tilastokeskuksen kanssa. Ja meillä on myös ollut laaja yhteistyö ammattijärjestöjen ja apurahasäätiöiden kanssa. Meillä on tässä hankkeessa hyvin tiukka rajaus ammattitaiteilijoiden määrittelyssä, ja se pohjautuu professiotutkimukseen. Ja tämä tekee sen, että tämä tarkoittaa sitä, että tässä saattaa tuntua siltä, että tämä on liian tiukka rajaus, ja siksi me tehdään yhteistyötä erilaisten muiden tutkimusmenetelmien ja tutkimushankkeiden keskuudessa. Kuten sanoin, tämä on tarkasteluvuosi on 2019 ja tarkoitus on, että me tehdään seuraava kierros vuoden 2024 pohjalta, mikä tarkoittaa sitä, että se valmistuu ehkä 2026, tämä seuraava kierros. Ja tässä on tärkeää huomata, että tämän rekisteritutkimuksen ja esimerkiksi kyselytutkimuksen väliset erot, koska rekisteritutkimuksessa ollaan aina tilastoinnin ja niiden kategorisointien vankeina tai niiden pohjalta toimitaan. Eli siksi tämä on hyvin yleisellä tasolla, kun nämä asiat voidaan tuoda esille. Tämä joukon rajaus ja kategorisointi. Mehän ollaan professiotutkimuksen metodologian pohjalta lähdetty siitä, että jotta me saadaan rajattua se ammattitaiteilijoiden ryhmä, niin ne kriteerit pitää olla selkeät. Me ollaan tehty vertailuja erityisesti pohjoismaisiin ja samankaltaisiin tutkimuksiin. Ja me katsotaan koko Suomen väestöä. Me käytetään sellaista aineistoa kuin FOLK-aineistot, jotka ovat tilastokeskuksen keräämiä meistä kaikista Suomessa asuvista ihmisistä. Ja tätä ammattitaiteilijakuntaa me rajataan 4 kategorian kriteerin kautta. Eli ensin on ammatti- tai etujärjestön jäsenyys, on taiteilijakoulutuksen saaminen, on apurahan saaminen ja myös käyttökorvauksen, eli periaatteessa tekijänoikeuskorvauksen saaminen. Ja näiden 4 kriteerin pohjalta me ollaan pystytty Suomen väestöstä FOLK-aineiston avulla rajaamaan sellaisen ryhmän kuin 17 295 ammattitaiteilijaa. Ja tässä kuviossa nähdään, miten tämä 4 kriteerin peilaus toisiinsa on aika kiinnostava, koska silloin nähdään, että nämä kaikkia 4 kriteeriä täyttää aineistaan tämän aineiston pohjalta 484 taiteilijaa. Mutta yhteen lukien nämä kaikki 4 kriteeriä tuottaa siis tällaisen 17 000 ammattitaiteilijan hieman ylitse. Ja tässä pitää myös korostaa sitä, että me ollaan katsottu tarkemmin tätä apurahan saaminen ja ammattijärjestön jäsenyys, joka ovat ensisijaisempia kuin käyttökorvauksen saaminen, johon myös liittyy esimerkiksi patentti, rekisterit. Ja taiteilijakoulutus on hyvin laaja käsite, niin siinä on sitten kaikki taiteilijakoulutuksen saaneita eivät välttämättä päädy ammattitaiteilijoiksi. Eli tässä on ihan ensimmäisenä näkee, millä tavalla nämä kategorisoinnit ohjaa meitä aika vahvasti. Sitten miten me ollaan tämä ryhmä sitten kategorisoitu. Me ollaan käytetty 6 laajaa taiteen alaa. Ja tämäkin on erilaisten vertailujen kautta päädytty tähän.
koska esimerkiksi Norjassa käytetään 4, Ruotsissa käytetään niin kuin ihan eri tavalla kategorisoituja tai ryhmitetty näitä taiteenaloja, niin me ollaan päädytty tähän niin kuin päälajeihin, mitkä ovat Taiteen edistämiskeskuksen apuraha, nämä toimikunnat, ne pääasialliset toimikunnat, että siinä on 6 isoa taiteen alaa, eli arkkitehtuuri ja muotoilu, musiikki, esittävät taiteet, audiovisuaaliset taiteet, visuaaliset taiteet ja kirjallisuus. Tämä ei tarkoita sitä, että ihmiset ei toimisi usealla alalla, ja jos nämä numerot tästä laskee yhteen, niin se onkin vähän yli tämän 17 295 summaa. Jos me katsotaan ammattitaiteilijoita väestöryhmänä tästä meidän aineiston pohjalta, niin taiteilijoiden keski-ikä on noin 45 vuotta, mutta 1/3 kaikista ammattitaiteilijoista tässä aineistossa on 35 ja 44 vuoden välissä. Sukupuolen mukaan ei tilastoida muun sukupuolista, vaan silloin tässä mennään 2 sukupuolen mukaan, niin siinä on 54% naisia ja 46% miehiä. Äidinkieltä tilastoidaan suomi, ruotsi tai muut, niin 90% ammattitaiteilijat Suomessa ovat suomenkielisiä, 6% ruotsinkielisiä ja 4% muukielisiä. Jos katsoo syntyperää, niin 96% ammattitaiteilijat Suomessa tämän aineiston mukaan ovat suomalaistaustaisia. Sitten tulee hyvin kiinnostava tieto, koska katsotaan tätä Suomen karttaa, niin me ollaan katsottu syntymäpaikkaa niin maakunnittain, niin 32% ammattitaiteilijoista ovat syntyneet Uudellamaalla, mutta heidän asuinpaikkansa on 63% Uusimaa. Se tarkoittaa, että muutetaan muualta Uudellemaalle, kun taas Pirkanmaalla on 7% syntymäpaikka on Pirkanmaalla, ja sitten tällä hetkellä ammattitaiteilijoita toimii tämän aineiston mukaan Pirkanmaalla noin 8%. Ei se välttämättä ole samoja ihmisiä, mutta kuitenkin nähdään, että kaikista ammattitaiteilijoista Suomessa tämän aineiston mukaan 63% asuvat Uudellamaalla. Nämä värit eri kunnissa näyttää sitten, että oranssein kuva tässä on sitten, että on alle 50 taiteilijaa, ja se pinkki väri osoittaa, että on alle 250 ammattitaiteilijaa tässä kunnassa. Olemme katsoneet työllisyyttä ja toimialoja, missä ammattitaiteilijat toimivat. Ja kun tilastoidaan työllisyysastetta, niin katsotaan vuoden viimeistä viikkoa. Eli kysytään, että mitä teit vuoden viimeisellä viikolla, olitko töissä vai et. Niin ammattitaiteilijoista 72% oli työllisiä tällä vuoden viimeisellä viikolla. Ja heitä on sitten sekä palkansaajia, yrittäjiä ja muun tyyppisessä työssä. Mutta apurahalla toimivia ei tilastoida erikseen, että ei tiedetä, kuinka moni olisi viimeisellä viikolla apurahalla. Nähdään myös, että pääasiallinen toiminta eri taiteen aloilla. Tässä näkee, että eniten palkansaajia oli musiikin ja esittävien taiteiden alalla, ja vähiten palkansaajia oli visuaalisten taiteiden ja kirjallisuuden alalla. Mutta tässä ei käy ilmi, että mitä työtä he palkansaajina tekivät. Ja sitten jos katsoo tarkemmin, että millä toimialoilla ja sektoreilla he toimivat, niin siinä on todellakin paljon hajontaa. Ja tämä on tärkeää tietää, että näillä numeroilla ei eroteta, mikä on taiteellista työtä ja mikä on muuta työtä, koska niitä kategorisointeja ei tilastoida. Ja sitten ei myöskään tiedä, että millä taiteen toimialoilla taiteilijat toimivat. Mutta kuitenkin nähdään, että kaikki esittävillä taiteilla on eniten palkansaajia. Ja sehän on aika loogista, kun on olemassa VOS-teattereita, johon voidaan saada työpaikka.
Katsotaan sitten tuloja. Ne tulotiedot, mitä me ollaan nostettu esille näistä tilastoista, on sekä ansiotulot, sekä palkansaajien palkkatulot, yrittäjien yrittäjätulot, pääomatulot sekä käytettävissä olevat rahatulot. Ja se, mikä ehkä tässä on kiinnostavinta nostaa esille, on nämä käytettävissä olevat rahatulot, koska ne sisältävät kaikki nämä muut, ne palkka, yrittäjäomaisuustulot sekä tulonsiirrot. Ja niihin sisältyy myös apurahat. Jos katsotaan mediaani 2019, tämän aineiston mukaan näillä ammattitaiteilijoiksi määriteltyillä ihmisillä oli mediaanitulo on 26 126 euroa. Ja mediaanihan tarkoittaa sitä, että se on se keskellä oleva tulotaso, että on yhtä paljon sen yläpuolella ja yhtä paljon sen alapuolella. Kun taas keskiarvo laitetaan kaikki yhteen ja sitten katsotaan, mikä se tulo silloin on, niin se on pikkusen korkeampi, eli 29 255 euroa. Jos katsoo se käytettävissä olevien rahatulojen mediaani oli korkein kirjallisuuden alalla ja matalin visuaalisten taiteiden alalla. Eli kirjallisuus koko ryhmällä oli 29 333, kun visuaalisilla taiteen aloilla 20 890. Kiinnostavaa on, että miehillä, jos katsotaan naiset ja miehet, niin silloin miehillä oli korkeampi mediaani kaikilla muilla aloilla, paitsi musiikin alalla. Eli musiikin alalla naisten mediaani oli korkeampi kuin miesten. Tämä apuraha-keskustelu on sitten hyvin tärkeä just ammattitaiteilijoiden keskuudessa, kun eri taiteen aloilla apurahat merkitsee eri asioita. Mutta että 48% koko tämän aineiston taiteilijoista oli saanut apurahaa. Ja siinä oli myös tämä sukupuolijako niin, että 53% oli naisia ja 47% oli miehiä niistä taiteilijoista tämän aineiston mukaan, jotka olivat saaneet apurahaa. Ja tässä on tämä sama kielijakauma, suomi, ruotsi tai muut, niin suurin osa on suomenkielisiä, 5% noin on ruotsinkielisiä ammattitaiteilijoita ja sitten 6% on muut kielet. Ja tässä myös ikäkeskustelu liittyen apurahoihin, että noin 19% näistä apurahaa saaneista taiteilijoista olivat 35 ja 39 vuoden välistä. Ja 18% 40-45-vuotiaita. Jos katsotaan sitten näitä taiteenalakohtaisia, ne suurimmat apurahan saajat oli visuaalisella taiteen aloilla 31% ja musiikki ja esittävät oli 21%. Ja meillä on kaksi tapaa katsoa tätä mediaania. Jos me katsotaan ihan kaikki tiedot, mitä meillä on apurahoista ja kaikki tiedot kaikilta vuosilta, niin silloin mediaani oli korkein kirjallisuuden alalla, eli 16 000 euroa. Mutta tämä taulukko näyttää sen, mikä on tarkennettu tarkastelu. Ja siinä on sitten katsottu sekä Taiken apurahat ja 3 isoimman säätiön apurahat. Niin siinä se on edelleen visuaaliset taiteet, jotka saavat eniten apurahoja, mutta se kirjallisuus on se, joka saa eniten. Tai siis se mediaani nousee sitten kirjallisuudella yli kaikkien muiden, paitsi sitten säätiöiden apurahoissa, koska kirjallisuus ja visuaaliset taiteet, näiden 3 isoimman säätiön apurahojen mediaani on 13 000. Olen tulossa ihan jo loppuun. Kuten sanoin, tämä on niin kuin rekisteritutkimus, joka tulee toimimaan tällaisena niin kuin pohjana muillekin tutkimuksille. Me aloitimme tämän Taiteilijana Suomessa
tällaisena työpaperin julkaisemisella, koska tämä ei ole yksinkertainen taustoittaa näitä metodologioita. Ja tämä on sitten ensimmäinen tulosten julkistaminen, oli tietovihko viime vuonna. Me tullaan jatkamaan tätä valmistelua seuraavat kierroksen kannalta. Meillä on asiantuntijaryhmä ja ohjausryhmä ja käydään läpi, että mitkä ovat ne asiat, mitä tässä pitää niin kuin parantaa ja tarkentaa. Ja me tullaan myös kirjoittamaan artikkeleita tässä ja julkaisut eri osista näistä rekisteriaineistoista. Ja toivottavasti tässä 2025, jopa 2026, me saadaan sitten raportoitua tämä seuraava kierros, joka tässä samansuuntaisessa aineistossa pystytään vertailemaan ja parantamaan ja laajentamaan. Tässä on myös hyvin kiinnostavaa ja hyvä korostaa, että tätä samaa aineistoa on pystytty hyödyntämään muissa hankkeissa, esimerkiksi selvityksessä visuaalisten taiden rahoituksessa ja rakenteiden kehittämistarpeista, eli kutsutusti VISMasta, ja sitten myös moninaisuus taiteen ja kulttuurin alalla, joka on myös raportti, joka tuli Kuporen sarjassa tässä talvella. Ja samoin me ollaan tekemässä, nyt tulee uusi raportti taidemuseoiden merkityksestä kuntien ja alueiden kehittämisessä, ja siinä pystytään myös hyödyntämään näitä rekisteriaineistoja. Ja tietenkin tämä rinnakkaistyöskentely tämä taiteen ja kulttuurin barometrin kanssa on tässä niin kuin hyvin kiinnostavaa, koska nämä aineistot täydentävät toisiaan. Kiitos.